Okei, tänään aloitetaan ihan yksinkertaisella asialla, että aloitetaan siitä, että Windowsin päivitykset. Mulla on tässä Windows 7 Ultimate ja 64-bittinen. Ja tässä 13.1. tuli loppumaan tämä Windows 7 päivitykset, mutta se ei tarkoita, niin kuin tässäkin lukee, että tietoturvakorjauksia. Että tähän ei tule saamaan siis enää mitään uusia ominaisuuksia niin sanotusti tähän Windowsiin, mutta sehän ei haittaa, koska ei sen enää mitään niin hienoa olisi tullutkaan. Että tietoturvakorjauksia tulee vielä 5 vuotta ja todennäköisesti tulee tonkin jälkeen vielä jatkumaan. Uskoisin ainakin näin, koska se on tällä hetkellä niin suosittu Windows 7, koska 8 floppasi täysin, ei oikein iskenyt niin sanotusti pöytäkonekäyttäjiin. Mutta ei siitä sen enempää. Lähdetään katsomaan tätä, että miten me voitaisiin Windows 7 päivittää. Elikkä helpoitenhan se menee tätä kautta. Käynnistä painike ja kirjoitat siihen Windows Update. Ja se on siinä. Sitä paintaa. No täällä onkin mulla näköjään tulossa, että pitäisi tarkistaa. Painetaan. Tässä menee jonkun aikaa. Se voi olla lyhyt pätkä tai pitkä pätkä. Se vähän riippuu, että paljon niitä päivityksiä on ja niin edespäin. No niin, nyt kun tämä on näitä päivityksiä löytänyt, niin täällä löytyy 7 tärkeää päivitystä on saatella. Painetaan siitä, katsotaan kaikki mitä siellä on, jos halutaan, niin kuin täällä näkyy, se ei ole ottanut Frameworkia tai jostain syystä, niin laitetaan rusti siihenkin ja painetaan OK. Sitten täällä on tämmöisiä valinnaisia päivityksiä, niin kuin mulla täällä on, niin kuin, kun mulla on Windows 7 Ultimate, niin mä pystyn vaihtamaan tätä kieltä, niin kuin käyttöjärjestelmän kieltä ihan miksi mä nyt vaan sen haluan, mutta mä en nyt halua vaihtaa sitä. Joten täällä on näköjään tullut minun virustorjuntaohjelmaan tullut päivitys, joten otetaan se sieltä mukaan. Se ei julkaistu näköjään tämän mukaan tänään. Otetaan se sieltä, painetaan OK. Ja sitten kun on kaikki siitä otettu, niin painetaan asenna päivitykset. Ja tässäkin menee oman aikansa. Että se taas vähän riippuu, niin kuin mulla näyttää olevan, että aika nopeaa lataakin. Että ei mene kauan. Noin. No nyt ne on ladattu ja nyt valmistellaan asennusta. Windowshan luo automaattisesti palautuspisteen, että jos tässä nyt joku menee vikaan, niin sä pystyt palauttamaan sen tähän hetkeen ennen kuin sä aloit päivittämään sen. Ja sitten taas menee jonkin aikaa. No niin, nyt tää on sitten päivittänyt ja nyt ei sitten muuta tarvitsekaan kuin käynnistää tietokone uudelleen ja uudet päivitykset ovat asentuneet.